Taas on se aika vuodesta, kun joulusta aletaan vouhtamaan kuukautta liian aikaisin. Jouluvalot syttyvät, ostoskadut täyttyvät kiireisistä ihmisistä ja kaikille aisteille ryhdytään pommittamaan mainoksia joulun must-have-tuotteista. Tähän stressintäyteiseen pimeään aikaan kuuluu kuitenkin myös suomalaisten lempijuhla. Tämä onkin Oupsin selviytymisopas pikkujouluihin. Vinkki numero 1. Jos olet vieraana muiden juhlissa, käytä aina valenimeä. Kun tanssit jalkasi sisään kaiuttimesta tai lavasteista, sanovat muut seuraavana päivänä. Se oli se Kuisman Jarko. Vinkki numero 2. Ota aina oma pullo mukaan. Oli tarjolla glögiä, boolia tai molempia. On onnistuneiden juhlien takaa ja perinteisesti vahvasti terästetty versio. Kunnon pöhnässä viihtyy huonossakin seurassa. Vinkki numero 3. Valitse XXL joulumyssy ja tee siihen silmän reiä. Tämä mahdollistaa myssyn pikaisen muuttamisen ninja-hupuksi. Sen avulla kykenet poistumaan juhlapaikalta anonyymisti, kun teet sen pikkujouluihin vääjäämättä kuuluvan ison mokan. Vinkki numero 4. Kun pidät pomollesi potkujen arvoisen puheen 3 promillen humalassa, tee se kunnolla. Kirjoita puhe etukäteen paperille ylös, että saat varmasti sanottua sanottavasi. Kun lähtö tulee kuitenkin, lähde tyylillä ja suu puhtaana. Vinkki numero 5. Pikkujouluissa sekaannutaan aina työkavereihin. Pannaan sihteeriä ja pomon siskoa. Tulet sen kuitenkin tekemään, joten mikset suunnittelisi hommaa kunnolla. Iske siis kiinni vastaanottotiskin kuumaan Lauraan heti alkuillasta ja ennen muita. Muuten iltaohjelmassa on luvassa erotiikkaa kopiokoneen päällä varastopuolen Ludmilan kanssa. Näitä vinkkejä noudattaen tulet varmasti selviytymään pikkujoulusesongista naarmuitta ja pää pystyssä. Ei muuta kuin tonttulake päähän ja glögiä terästämään. Ops toivottaa kaikille katsojilleen riahkasta pikkujoulukautta.